Timo Soini, nostakaapa korttinne esiin. Sama, panekko oikein päin ja katso itsekin, kuka siellä on. No niin, kuka tuossa? Pekka Haavisto! Miksi Pekka Haavistosta tulisi Timo Soinin mielestä erittäin hyvä presidentti? No, Pekka Haavisto on hyvä mies vihreäksi. Ja ilman muuta Pekalla on kansainvälistä kokemusta. Hän istuu johtamassani ulkoasiainvaliokunnassa ja on siellä antanut rakentavan panoksen. Pekka Haavisto on moraalisesti korkean tason ihminen. Hänellä ei ole tarvetta näykkiä asiattomasti myöskään muiden puolueiden edustajia.